Mä oon Mika Fitnesstukulta. Tänään päivän pikavinkkinä me tehdään hauiskääntöä skottipenkissä käsipainolla. Simppeli liike. Tehdään siihen pieni twisti, eli tehdään mekaaninen pudotus. Eli lähdetään liike tekemään ihan perinteisesti normaalilla otteella. Ja sen jälkeen kun sä oot tehnyt noin 10-15 toistoa, rupeaa kunnolla hapottaa hauis. Sä käännät ranteen hammer-asentoon ja tehdään vielä 10, ehkä 15 toistoa päälle. Siinä on se mekaaninen pudotus, eli se on aavistuksen helpompi liike. Tää oli tämän päivän pikavinkki. Muistakaa seurata Fitnesstukun YouTube-kanavaa. Siellä tulee lisää treenivideoita. Heittäkää kyssäriä, jos tulee jotain kysyttävää. Ei voi tulla. Kaikki oli niin selvää. Mikael jatkaa hauiksen treenaamista. Boom!